semmoinen laiha vanha piika poika kuollut. Sitten oli osaston pienen, niin oli Anna Terä. Se oli semmoinen pyöreä ja lyhytkokoinen, aika pyylevä. Tuossa mulla on se kirja, missä niistä kerrotaan. Pitäisi lukea ihan ne mielenkiintoisia olisi. Kallella pitkään vielä siellä. Mitäs ne, missä paikoissa siellä sitten joudut olla? Minä ensinnäkin olin tässä asemalla, Joensuun asemalla, oli kanttiini. Joo, Kun oli yötä päivän kulki junia. joo. Rintamalta toivat haavoittuneita ja kuolleita ja vietiin terveitä miehiä rintamalle. Ne oli jatkuva se. Ai, on se kauhea ollut se. Kolme jääpi sulle. Ei tarvitse jäädä niin paljon. Ei kun 2 riittää. Mulle minä teen Ja uuden. ennenhän kun talvella kuollut ihmiset, ne on vain jäähän annettu mennä, kun ei voitu haudata, niin annettu vain jäässä olla. Kuule semmoiseksi, niin kuin halakoja kasassa kuolleita. Minulla oli yksi tuttava, joka oli siellä, siellä, mihinkä tuotiin kaikki ne kuolleet. Vaakoinkin. Niin, keskuksessa. Ja kuule sitten ne kuolleet, mitkä kun arku tehtiin. Arkkuun laitettiin lauassa tehtiin ja ne piti panna sinne ja sitten ne piti sulattaa siellä riihissä, semmoisia talon vanhoja riihiä, jossa sulattivat ne. Että ne, kun satoi minkälaisessa kippurassa hyvää, että ne sai sen arkun. Siitä tuli kuule, sitten tuli höpeilys sitten. Ja se kuolikin, se oli sekaisin. Niin ja kato niin varmaan nähnyt niitä niin paljon, niitä ruumiita. Ja sitten ihminen kun kuolee, niin sinne tulee kaasuja ja muita, ne huokaillaan ja ne päästelöö ääniä. Ja... Ei, mutta tiedätkö siellä, kun niillä ei ollut saattanut olla väestäkään kuin puolikas. Ja silipoutunut verissä. Ne vaatteet piti kaikki ottaa pois ja ne laittoivat ne pessuun ja miehille vaan rinnan takaisin. Ei pantu hukkaan. Niin, ne ottanut... Jos ne oli ehyviä, että ne ei ollut niin, että niistä ei saanut. Jos ne mennyt niin silipuksi ne vaatteet, niin sitten sai. Eikö ne lumppua tehnyt sitten noista? Ei. No silloin lumpun kerran erikseen. Mutta eikö ne saappaatti ottanut, jos oli hyvät, niin suoraan jo rintamalla itsellensä vaihtoivat? Kuolletta vaihtoivat. Niin. Kuollettakin. Ja entäs Eli? Eilen vai toissapäivänä kanssa oli, kun oliko se, mikä ohjelma se oli Yle Teemalla, niin näytti Rukajärveltäkin niitä paikkoja, missä ukkikin on ollut. Niin näiden veteraanien jälkeläiset oli käymässä siellä. Kuule, nyt on 9. Eilen oli siinä. Tuo lehti, kun tuo Sotainvalidi. Joo. Kato, kun se on meillä oli ennen tuo Rintamanaiset niminen lehti. Nyt se yhdistettiin tuohon noihin kanssa ne asiat. Joo. Niin siinä sanotaan, että onko se nyt syyskuulla. Tammi, helmi, maaliskuusi, touko, kesä, heinä, elo. Joo, syyskuulla. Se on Lieksassa, kun se on semmoinen, jonka ne ja nuoret kokoontuu sinne. Näitä niihin Lapsia ja lapsella. Niin. Että semmoinen tilaisuus on. Niin kyllä siinä oli ne kaikki, kuule ne pitkospuu, tai se, mitkä ne on nuotio ympärillä, semmoiset penkit hirrestä tehty. Ja ne
bunkkerit. Niin kuule, kysyi sitten se, että miltä se tuntuu isien paikoilla käyvässä. No kyllähän se kummalliselta tuntuu, että siellä ovat ollut. Ja sitten ne näytti sota-arkiston filmiä samasta paikasta, kun siinä ovat olleet ne sotilaat. Kyllä se on koskettava. No tässä just on, että 14 D-perinneyhdistyksen nuoriso- ja perinnepäivät Lieksassa 2. ja 4.9. Joo. Perjantaina 2.4. kello 9 lipunnosto kulttuurikeskuksen edessä ja nuorisotapahtumakulttuurikeskuksessa kello 18 elokuva Lupaus. Kielletty 11-vuotiaata. Sitten 3. päivä silloin lauantaina niin kello 9 Hornettien ylilentotorilla juhlanäyttely, sinne lentokoneet lentää sitten muodostelmassa sitä. Ja Lieksassa tämä on Seppelpartioiden lähettäminen Raappana puiston ja Jotos muistomerkille. Kello 12.30 opastettu retki partisaanien uhrien tapahtuma paikalle Kontiovaarassa sekä käynti Suomussa lähtö evankelis-luterilaisen kirkon parkin paikalla. Tuolla kun tiedätkö, tuolla seurakuntakeskuksella ortodoksisella puhuttiin allergioista jonkun vanhemman naisen kanssa. Se on evakkoja. Ja se sanoi, että kun hänkin muisti, miten lähettiin, että sinne piti kaikki jättää ja he joutui vielä sotavangiksi. Ja joku oli ottanut kästöitä ja muita arvokkaita mukaan, mutta sanoi, että äitinsä oli ottanut, että ei jätä sinne. Niin setänsä oli kaikki nakannut reestä pihalle ja pistänyt ruokkoa ja lämmintä vaatetta lapsille. Niin. Pisti ruokkoa ja lämmintä vaatetta lapsille ja sanoi, sitten hyö lähti ja hyö joutui vielä sotavangiksi. Minä en muista missä paikassa hyö oli ollut. Ja kissakin jäi sinne talvella ja sanoi, kun hyö kesällä tuli takaisin. Niin kissa sieltä jostain kuule tullut ja kahtoo ja naukkuu ja niin arka oli ollut kuin mikä, mutta sitten setänsä oli mennyt siihen setän luokse, oli tullut, syliin tullut, ne oli arvellut hyö antaa jotain ruokaa. Ei ollut kissa välittänyt ruoasta, kun oli vaan kehrännyt ja naukuna jokaisen sylissä kuule ollut ja sitten oli mielissä ollut, kun oli tunnistanut kaikki ja ruoasta ollut kissat 5 veisannut, kun oli nähnyt ne tutut ilmestymiset. No miten se sitten kävi, kun uudestaan jo lähti? No sitten ammuttiin se kissa, että ei haluttu jättää ennen. No kato tässä, kun on sitten iltatapahtuma kulttuurikeskuksessa ja sitten 9.3. kunniakäynti Seppelen lasku sankarimuisto merkille kello 10 juhla Jumalan palvelus evankelis-luterilaisessa sekä ja tuo Lieksan tuollakin on tuolla ortodoksisessa kirkossa. Ja kun olisi auto takapuolella. Niin, ja lisätietoja Lieksan nuoriso- ja perinnepäivien järjestäjistä Juho Pehkonen puhelin tuossa jo majoitustiedot Karel ja Ekster. Se on se uki, missä on ollut. Kun se on ollut siitä on tehty oikein, onko se tässä vai missä? Missä paikoissa se ukki oli? Rukajärvellä ja... Rukajärvellä ja mikä ne on niitä paikkoja? Oliko se Kannaksella ukki? Ei. Rukajärven 10. divisioon. 14. Rukajärvi ja Antarojärvi ja... Mikä se on sitten? Eikö se ukki ollut sen koko 5 vuotta? On. Minä olen sanonut, että 5 vuotta armeijaksi suoraan sotaa armeijasta. Arvele. Se on sitten vähintä ikäluokka, jotka oli sodan nuoria. Armeijassa. 21-vuotiaana se on pitänyt olla koko sodassa. Kyllä se on ollut ja ukki niin kuule hyvä tahtoinen lempeä semmonen. Niin. Ilman, kun se oli sitten, kun siviiliin jatkossa tällättiin, niin se oli hyvin hiljainen, ei se paljon. Se sotahan jätti ja lääkkösot tietysti. Se paljon leikki omista olosta. Tässä vielä Ei sitä, se oli niin hyvin. Ja rauhallinen. Ei se ukki on nähnyt Vähän niin paljon. Kalle on semmoinen.
Niin, ukki nähnyt niin paljon kaikkea, niin se ennen maailman touhusta hetkahtanut muusta. Eikö se koskaan kertonut? Eikö se koskaan ukki kertonut? Ei muutamia asioita. Ja ne, jotka on tiukassa paikassa ollut, niin ei ne niillä kehuttunut eikä pahemmin. Ei varmaan halua ennen muistella ollenkaan, kun on pois Eikö piässä. se unista aina vaan unessa tullut mieleen, mutta väkisin joku. Niin. On paljon miehiä ollut. Ja toisiltahan järkyttiin mennä koko ajan. Niin on mennyt etänä. Yksi on ruvennut lapsiaan kuristamaan. Kuristamaan. Niin sekaisin sinne Mennyt sekaisin. Niin. Ja monihan niistä olisi lähtenyt karkuun, mutta ne, kuka lähti karkuun, ne ampui Niin. kylmästä. Tuossa tässä on jossain. Jäikö sille ukille painajaisia sitten? Näkeekö se? Ajatin jokaisellahan toillahan. Onhan se oma, kyllä se siellä alamielessä aina jotain on. Joo, se on vaikka en kertonut siitä, mutta se on sama niin kuin sitä painjasunta aina nähnyt silleen tavannut ihminen ja sitä. Joku tapahtuma tai joku, niin se jää ihmisen, niin ei se satakaan olla. Se on ollut se Rukajärvellä, se on kato semmoisessa korvessa joutuneet kulkemaan ja niillä ei ole ollut siellä niin kallasta kuin taivas allakin nukkumaan joutuneet. Hattukin on jääpynä aina Se on 40 astetta. Voi hyvä isä, miten siellä on selvinnyt hengissä semmoisella pakkasella. Nehän oli ihan kauhupakkaset silloin. Niin, ja sitten kaikkia näitä kirppuja ja kaikkihan mitä on ollut syöpäläisiä. Nyt on Rintamaveteraanien liiton puheenjohtajaksi, kun se tuo Onni Toljamo on jäänyt pois, niin on tullut tilalle ministeri Matti Louekoski. Ja sitten tuon valtuuston puheenjohtajaksi Antti Simola Tuusulasta ja Helsingistä tuo Matti Louekoski. Eikö se joku pankin, Suomen pankin joku, joka Onhan ukkikin tässä valtuustossa. Sen tässä joku sillä Helsingissä kulkee. Mutta nyt on tämä ministeri Matti Louekoski. Sitten tämä kun jalkaväen kenraali Adolf Ehrnroothin rahasto taipaleensa pääsi viimeiset jakoon nämä. Tunsko se ukki noita, mitkä on ollut näissä telkkarissa sitten? Niin. Onhan ainahan niitä tuli herrojakin sinne liittokokous. Näkikö ukki Mannerheimia koskaan? Ei. Niin se taisi olla sillä eturintamilla se. Elä usko. Eikö? Elä Onhan se käynyt siellä. Mikkelissähän se oli. Eihän se sinne. Eikö Mutta käy? joskus kiertokäynnillä vaan käynyt Niin. puuttumassa, mutta Oikein- eihän ne oikein uskaltanut laittaa, jos ne olisi tappanut tähän, niin ne olisi menettänyt pialikon silloin. Eihän ne uskalla, sillähän ne vaihtoi Mikkeliin, että kun Helsinkiin pommittiin, etteivät vaan haavoitu. Eikö se ollut aika iso hyvä maa, se on sodan niin- käyjä? Se on niin Mannerheim. iso herra se varsinkin, että se on Suomen puolustusvoimissa, se määräsi kaikki nämä, tai yhdessä ne määräsi, mutta niin. Mutta eikö se ollut viime aika kerran. taitava sodankävijä Onhan se sitten ollut. se Mannerheim? No kun sehän ei ikänä mitään Niin, ja tehnyt, kun se se oli on- Venäjälläkin sodassa. Ja Siitä se Suomi vähän pelastuttu, kun se on Venäjällä ollut. Se on se. Ties sen. Niin, se on ollut siellä, kato sitä keisarinnan tai mitä Katariina Suureva, mikä se on, niin sen henkivartiokaarissa on, tai Nikola. ei, tämä Tammenlehden, mikä mullakin on se Tammenlehden perinneliiton perinnetyön tunnuspalkinto. 14 D-divisioonan perinneyhdistykselle annettu semmoinen palkinto. Onko ne mummolla ne ukin mitalit ne? On, ja omat on kanssa. Onko sulla näyttö vai onko ne semmoisissa laatikoissa? Niin. Tuossa mutta kuvassakin on nuo. Joo. Niin. Minkä nimissä ne on, muistatko siellä? Ei, kun ne pitäisi katsoa nekin kirjat, jonka mukana ne on tullut. Ai jaa.
Niin ne Ai se joku tulla kunniakin. semmoinen. Eihän niitä Joo. yleensä tavalla sen jälkeen, kun ihminen on kuollut, niin ne ei näytin läpi, että yleensä sen jälkeen. Tai Kyllä ei- ne voi pitää, kun on semmoinen Viteriini. taulukko, ei kun semmoinen taulukko, jossa on lasin sisällä. Tuossakin on sitä kuvaa siitä. Prinsessasta. Niin. Vai haluatko se lukea? On se. Olisi se kiva, vaikka ei ole mummo lukenut sitten, kunhan En mummo on oo, kärinyt kun lukemaan. minä voin nyt ottaa tänä iltana auto, kun minä lopetin jo tuon kirjan, niin minä kun lukasen tän, niin saatan sen lukea. Ai, ja Oliko se hauska se prinsessa sitten? Kato, Vitsikäs. tuossakin on siitä kuvaa. Kato siitä kahdellisen kuitin. No, eihän se mikään. Mitä sieltä auki sieltä? Luota. Elä vie auki. Tee.